Tässä asemassa Kari Kasparov toi hyökkäykseen lisää voimaa pelaamalla lähetti D4. Siirtohan on aktiivinen, mutta näyttää ensin, että se voitaisiin lyödä suoraan tornilla pois, mutta tarkemmin kun asiaa miettii, niin huomaakin, että tuollahan on ratsu E2, jossa sitten ajatuksena on se, että se uhkaa kuningasta ja vieläpä sitä tornia tuossa. Sitten pitää kuitenkin vielä katsoa vähän pidemmälle, koska kuningas voi tulla G2 ja uhata takaisin tuota tornia, mutta tämä muunnelma päättyy hyvin mustan kannalta, koska voidaan sakata ja lyödessä tänne, niin ratsu tulee suojaamaan tornin ja ei ongelmaa sen puolesta. Tämän ansiosta nyt sitten voitaisiin hyvin jatkaa esimerkiksi näin, että jos valkoinen pelaa vielä lähetin C5 ja tulee uhkaamaan tätä ratsua, niin voidaan pelata torni D3 ja suojata molemmat näin ja edetä tietenkin mustalle voittoa enteilevään asemaan. Ollaan materiaalissa sen verran voitolla. Niin, eli lähetti D4 ei itse asiassa pysty lyömään ja nyt alkaa olla tänne aika merkittävä paine. 3 hyökkääjää ja 3 puolustajaa tällä hetkellä, mutta miten pelissä käy, niin se nähdään kohta. Valkee pyrki keventämään pelaamalla lähetti C5. Idea on sinällään hyvä, koska ratsuhan suojaa lähetin ja nyt jos nämä lähetit vaihtuu keskenään, niin se kyllä niin kuin sitten pudottaa taas tehoja hyökkäyksestä jonkin verran pois. Mutta mikä oli Kasparovin vastaus tähän? Mietitään sitä seuraavaksi. Eli nyt sitten etsinnässä on 36. siirto mustilta.